Tervetuloa suomen kielen kurssille. Welcome torstai to Finnish language course. Tässä kurssissa kuulet paljon suomea. In this course you will hear a lot of Finnish. Englanti auttaa vain ymmärtämään merkityksen nopeasti. English only helps you catch the meaning fast. Kuuntele, toista ja anna kielen tulla luonnollisesti. Suomen kielessä kaikki äänetään niin kuin kirjoitetaan. In Finnish everything is pronounced as written. Pitkät vokaalit ovat tärkeitä. Long vowels are important. Tuli tarkoittaa fire. Tuuli tarkoittaa wind. Kuuntele eroa. Listen torstai to difference. Rytmi on rauhallinen ja selkeä. Hei ja moi ovat yleisiä. Hello and hi. Hyvää huomenta, good morning. Kiitos, thank you. Ole hyvä, please or you're welcome. Minä asun Suomessa, I live in Finland. Minä opiskelen suomea, I study Finnish. Nämä lauseet ovat arkipäivää. Mitä tämä on? What is this? Missä olet? Where are you? Milloin? When? Miksi? Vai? Vastaukset voivat olla lyhyitä. Short answers are normal in Finnish. Olen kotona, I am at home. En tiedä, I don't know.